maasto ei voi alkaa. Pöyriin ollaan menossa. Matti odottaa tuolla ulkona ja sitten lähdetään autolla kohti pöyriä tosiaan. Toivonkohan se mies tuolla jo ulkona odottelemassa luultavasti. Keli on lämmin ja kaikin puolin huippu hyvä. Viikonloppua varten. Siellä se taitaa olla. Täällä ollaan pöyrissä. Maali on tultu. Mitä monessa oli sijaa, mutta siinä 10 paikkeilla suunnilleen. Vähän ehkä heikompi, mutta hyvä juoksu olosuhteisiin nähden. Täällä tulee muutamia kavereita. Rakonto on tulla siinä ja Arnolla takana. Poikien sijoitus. Pitää ottaa sitten poseerauskuvaa kohta. Noin. Tää on Matti. Jos Matin kisa meni. Ihan hyvin. Joo. Aika tasaista vauhtia. Mitä sijoitus suunnilleen oli? Olisiko ollut 17. Joo. Ja taas sitä luokkaa. Markulla meni. Pikkasen jäi konstasta, en pahasti. Hyvä joukko, eikki sä? Hyvin. Joo. Tässä toi ryhmäpose tässä vaiheessa. Saatteko ottaa kuvaa? Tämmöiset kisat. Lähdetään Jyväskylään pikkuhiljaa. Siellä on 19-vuotiaat pojat. Lähti ja tosiaan lähdetään Jyväskylään. Kisat on taputeltu näiltä osin. 2016 tässä maastossa. No morjesta.